Far scrisce via. Ja mä väsyttää tässä. Auttaako joku? Hienoa. Annika ja Elias on oikein tonttu asuissa. Pysytäänkö tähän näin, jos pukki istuu vaikka tuohon? Eipäs mennä sinne säkille. Onpa tästä hieno tuoli. Oi. No niin. Terveisiä korvatunturilta. Onko oltu kiltti? No joo. Tontut on kyllä raportoinut putille vähän, että täällä on joskus on ollut pieniä riitojakin vissiin. Onko ollut? Joo. Joo, mutta ei pahempia niinkään. Lupaatteko te olla kiltini ensi vuonna? Joo, Elias myös niinkään. No ne. No mites? Osaatteko te mitään lauluja pukille? Mitäs tää? No, minkä te laulasitte? Murs kriisan eli oli huppa. Ihan ruotsiksi niinkään. No antaa tulla. Muskrisa revi allihoppa, allihoppa, allihoppa. Muskrisa revi allihoppa, allihoppa, hoppa. Du med och jag med, du med och jag med. Muskrisa revi allihoppa, allihopa, allihopa. Farskryssa revi allihopa, allihopa, hoppa. Du med och jag med, du med och jag med. Hienoa. Tää oli hieno laulu. Kiitos. Kiitos oikein paljon. Mitäs lahjoja Annika on nyt toivonut tänä vuonna? Jaha, entäs Elias? Mä väitän aika monenlaista. Mä tekee tuo. Aika monenlaista. Ja tässä on aika iso säkit, niin näyttäisi, että on niin kuin monta on lahjaa kyllä nyt. Kyllä te olette tainnut kilttejäkin olla sitten. Jaha, kuka se auttaa pukkia näiden lahjojen jakamisessa? Minä vuonna. Jaha. No, Laura ja Henrikkiä terveisiä. Ja nyt on alakertaan menossa Annan luo. Akseli, minä ja Annika saatiin yhteiseksi Veikko 2 ja sit siihen ohjaaja. Oho! Tää? Ja sit tällainen peli. Ei. Katon lapsille niin, me saatiin toinen Veikko 2. Onko se hyvä? Emännälle. Tää ei oo. Jaha, siellä on jo kirjekuori osassa. Ai sä olet. Onpa ihana, siinä on rimpsu. Ai se kato. Taas kattilat täynnä puuroa. Kiitos.